Kiitos. Hyvää aamupäivää minun puolestani. Ja minulla on tosiaan ilo esittää teille lyhyt katsaus Finelibin tiedelehtineuvottelujen tilanteesta. Sanon muutaman sanan Finelibistä, vaikka uskon meidän ja tavoitteidemme olevan monelle teistä tuttu. Ja sen lisäksi, että puhun näiden tiedelehtineuvottelujen tämän hetken tilanteesta, niin käytän tilaisuuden hyväksi jakakseni meidän kokemuksiamme ja sitä, mitä olemme oppineet näiden neuvottelujen ja avoimen julkaisemisen tavoitteen yhdistämisestä. Finelib on siis konsortio, jossa jäseniä ovat suomalaiset yliopistot, ammattikorkeakoulut, tutkimuslaitokset ja yleiset kirjastot. Ja me hankimme ja neuvottelemme keskitetysti e-aineistoja konsortion jäsenille. Konsortion toimisto toimii osana kansalliskirjastoa ja me suoritamme tosiaan neuvottelut siellä keskitetysti, mutta jokainen jäsenorganisaatio päättää itse, tuleeko mukaan sopimukseen, hankkiiko kyseiset aineistot meidän kauttamme niillä ehdoilla ja hinnalla, jotka ollaan neuvoteltu. Konsortion ytimessä on tietysti yhteinen neuvotteluvoima, jota käytämme siihen, että voimme ajaa yhdessä meille tärkeitä asioita, kun neuvottelemme myös suurten kansainvälisten kustantajien kanssa. Konsortiona voimme kuitenkin myös toimia muulla tavoin yhdessä. Ja yksi tärkeimmistä asioista on se, että voimme jakaa ja kasvattaa sitä asiantuntemusta, mikä meillä on e-aineistojen lisensiointiin liittyvissä asioissa. Ja koska maailma muuttuu koko ajan ympärillämme, niin tämä on erittäin tärkeä aspekti konsortiotyössä. Finelibin tiedelehtineuvottelujen ja muidenkin neuvottelujen tavoitteena on tietysti aina kohtuullinen hinta. Tässä esityksessä minä puhun lähinnä tiedelehtineuvotteluista, koska niissä tämä avoimen tieteen tavoite on nyt niin tärkeä ja ajankohtainen. Suomalaiset korkeakoulut ja tutkimuslaitokset käyttivät viime vuonna noin 35 miljoonaa e-aineistojen hankintaan. Tässä luvussa on mukana myös muita kuin Finelibin kautta hankittuja aineistoja ja myös muita kuin tiedelehtiä. Se on merkittävä summa ja se on kasvanut viime vuosina nopeasti samaan aikaan, kun budjetit ovat kiristyneet. Siksi kohtuulliset hinnat, joka on aina ollut tärkeä asia, on mahdollisesti entistä tärkeämpi. Se, kuinka laajan pääsyn organisaatiot pystyvät turvaamaan erilaisiin aineistoihin ja tiedelehtiin, tutkijoilleen, opiskelijoilleen, opettajilleen, niin liittyy tietysti tähän hintaan. Väistämättä käy niin, että kaikkia tarvittavia tai hyödyllisiä aineistoja ei pystytä välttämättä kaikkiin organisaatioihin tilaamaan. Sen vuoksi on tärkeää, että näihin neuvotteluihin on nyt tullut tavoitteena myös se, että pyrimme edistämään sitä, että tieto olisi avoimesti kaikkien saatavilla ilman viivettä. Konkreettisesti pyrimme siihen, että tai tavoitteenamme on se, että suomalaisten tiedeorganisaatioiden tutkijat voisivat julkaista artikkelinsa avoimena ilman lisäkustannuksia. Ja silloin tietysti myös suomalaisten tutkijoiden tekemä tutkimus saa sen näkyvyyden, jonka se ansaitsee. On kyse sitten tilauslehtiaineistosta, joka on siellä maksumuurin takana, tai avoimesta aineistosta, niin järkevät käyttöehdot ovat myös tärkeä asia. Tilauslehtiaineistossa käyttöehdosta sovitaan lisensiointisopimuksissa. Avoimissa aineistossa voidaan käyttää esimerkiksi CC-lisenssejä, tai pyrimme siihen, että nimenomaan käytettäisiin näitä standardilisenssejä. Nämä meidän tavoitteet liittyvät suoraan tähän maailmanlaajuiseen siirtymäkauteen ja siihen visioon, että lisäämällä tilauslehti
tilauslehdissä avoimien artikkeleiden määrää ripeästi ja radikaalisti, voimme kaataa nykyisten tilauslehtien maksumuurit ja saada nämä lehdet siirtymään avoimiksi. On laskettu, että nyt tilauksiin käytettävä raha rahoittaisi hyvinkin mainiosti kaikkien julkaistavien artikkeleiden julkaisemisen avoimena. Visiossa on lisäksi tavoitteena se, että jatkossa tiedejulkaisemisessa olisi kestävä ja avoin kustannusrakenne, joka ei tällä hetkellä toteudu. Suomessa, kiitos Open Science Finlandin muun muassa, olemme julkaisseet kustannustietoja, mutta maailmanlaajuisesti monessa paikassa niitä ei ole saatavilla. Valitettavasti tämä muutos ei käy yhdessä yössä. Haasteena on kovin erilainen vaihe eri maissa, eri maanosissa ja eri kustantajilla. Avoimen julkaisemisen prosessit ovat kovin keskeneräisiä, vaativat työtä kustantajilta, vaativat työtä myös meitä organisaatiolta. Ja myös tieteenalojen vaihe vaihtelee. Ei pidä kuitenkaan lannistua. Maailmalta löytyy jo paljon positiivisia esimerkkejä siitä, kuinka tiedelehtineuvotteluiden avulla on saatu lisättyä avoimien artikkelien määrää ripeästi. Esimerkiksi Hollannissa tässä on onnistuttu määrätietoisten neuvotteluiden avulla. No missä olemme tällä hetkellä Finelivissä? Meillä on tänä vuonna 2 voimassa olevaa sopimusta, jossa on Open Access-elementti. Molemmat elementit perustuvat alennukseen. Taylor & Francisin sopimuksessa on 60% alennus APC-maksuista. Maksettavaksi jää 860 euroa per artikkeli. Ja tämä sopimus valitettavasti edellyttää myös organisaatioilta etukäteismaksua. Sagella etukäteismaksua ei ole, alennus on suurempi ja maksettavaksi jää 200 puntaa per artikkeli. Nyt näistä 2 sopimuksesta ja niiden tuloksista niin keräämme paraikaa tietoa ja varmasti julkaisemme sitä viimeistään ensi vuoden alussa. Tämänhetkisen kesken olevien neuvotteluiden tilanne on se, että Elsevierin kanssa olemme päässeet yhteisymmärrykseen. Ehdoista neuvotellaan vielä. Springerilta, Wileyltä, Lippinkotilta ja Emeraldilta olemme saaneet tarjouksen, jossa on Open Access-elementti, mutta neuvottelut ovat edelleen kesken. American Chemical Society on luvannut meille tarjouksen, jossa on Open Access-elementti, mutta sitä emme valitettavasti ole vielä nähneet. IEEn suhteen on tilanne, jossa itse asiassa IEE sallii välittömän rinnakkaistallennuksen artikkelien julkaisun jälkeen, mutta IEEn suhteen ongelma on nyt se, että kustantaja on ilmoittanut, että ei se halua tehdä sopimusta konsortion kautta, vaikka asiakasorganisaatiot niin haluaisivat. Mitä olemme näiden vuosien aikana nyt oppineet, jolloin avoin julkaiseminen on ollut osa tiedelehtineuvottelujen tavoitteita. Ideaalimallia ei valitettavasti ole vielä olemassa, ja joudumme tekemään töitä keskeneräisessä maailmassa. Tämä on tietysti haastavaa esimerkiksi sen takia, että kirjastoja ja tietopalveluja työllistää se, että on monenlaisia malleja ja joudumme arvioimaan ja viestimään niistä. Ja on tietysti myös haasteellista viestiä tutkijoille mahdollisuuksista ja prosesseista, jotka vaihtelevat. Toisaalta emme myöskään halua jäädä sellaisiin malleihin, jotka eivät ole toimivia. Ja näissä, kun kokeillaan erilaisia malleja, niin saamme sellaista kokemusta, jota voimme sitten käyttää kehitystyöhön.
Ja haluaisinkin korostaa sitä, että se, että jos nyt teemme jonkun kustantajan kanssa jonkinlaisen sopimuksen, niin sehän ei tarkoita sitä, että seuraavan kerran kun neuvottelemme, niin tyytyisimme samanlaiseen sopimukseen, vaan nämä ovat askeleita tiellä eteenpäin. Olemme myös kokeneet, että sopimukset ovat hyvin tärkeitä tässäkin asiassa, kun ei ole vakiintuneita toimintatapoja, niin esimerkiksi se, että CC-lisenssiä todella tarjotaan kaikkiin artikkeleihin ja kaikkia niitä CC-lisenssiä, mitä kustantaja on luvannut, niin se on tärkeää kirjata sopimukseen, koska muuten saattaakin käydä niin, että kustantaja ilmoittaa, että osa CC-lisensseistä tarjotaan vain, jos rahoittaja sitä erikseen vaatii. No, me olemme aina tienneet, että kirjastot ja tietopalvelut ovat tärkeitä, mutta tässä muutoksessa ja tässä muutoksen hakemisessa ne ovat erittäin tärkeitä. Sieltä tutkija saa räätälöityjä viestejä, tukea, ja me saamme palautetta, jota voimme viedä kustantajille. Avoimen julkaiseminen ja edistäminen näissä neuvotteluissa on tietysti vain yksi tapa, jolla avointa tiedettä ja avointa julkaisemista edistetään. Mutta me kaikki toimimme saman tavoitteen puolesta, eli maksumuurien kaatamisen. Myös neuvotteluille on hyödyllistä se, että on sekä avointa aineistoa mahdollisimman paljon saatavissa, että tieto siitä, miten se voi saavuttaa, jos maksumuuri tulee vastaan. Ja sen takia konsortiona olemme kooneet tällaisen Alternative Access-suunnitelman, joka on myös konsortion uusilla verkkosivuilla nähtävänä. Sitten pääsen tämän päivän ilmeiseen ydinsanaan, eli yhteistyöhön. Näissä neuvotteluissa yhteistyö on voimaa ja yhteistyötä todella tarvitaan. Tarvitaan konsortiona erilaisten kansallisten toimijoiden kanssa. Tutkijoiden tuki on meille äärettömän arvokasta, koska tutkijat ovat kustantajien avainasiakkaita. Kansainvälisen yhteistyön kautta saamme jaettua kokemuksia ja rakennettua yhteistä näkemystä ja rintamaa. Julkisuus on myös väline, jonka käyttöä olemme nyt harjoitelleet näissä neuvotteluissa ja jota tulee käyttää myös jatkossa. Sillä kustantajat todella välittävät julkisuuskuvastaan ja kaikenlaiset tuen ilmaukset ja kannanotot ovat heidän kannaltaan merkittäviä ja niin ollen myös meidän kannaltamme. Ja tosiaan Finelib on avannut uudet verkkosivut, joissa pyrimme jatkamaan tätä avointa tiedottamista neuvottelutilanteesta. Vaatimuksilla on vaikutus. Jo tämän parin vuoden kuluessa, kun me olemme käyneet näitä neuvotteluja tavoitteenamme lisätä avointa julkaisemista, on ollut selvästi nähtävillä muutos kustantajien asenteissa. Me emme ole vielä perillä, mutta olemme ottaneet askelia oikeaan suuntaan. Kiitos. Kiitos. Hienoa kuulla, että asia etenee. Meillä on aikaa parille kysymykselle tai kommentille. Joo, Elisa Paavilainen Suomen ympäristökeskuksesta ja kiitoksia Finelibille tosi hienosta ja sinnikkäästä työstä tähän asian edistämiseksi. Paljon tietenkin on vielä töitä tehtävänäkin. Näistä neuvotteluista niin itselle nousi kaikkein suurin skeptisyys tämän Elsevierin kohdalla ja olin varautunut siihen, että kyllä tässä vielä ensi vuoden alussa niin on kaikilla aika vaikeat tilanteet, että sopimuksia ei synny ja niin edelleen. Miten sä niin kun kuvaisit tätä Elsevierin sopimusprosessia ja mikä oli se läpimurron syy ja mikä oli suurin haaste, niin kuin semmoisena nopealla hissipuheena, että mitä siinä tapahtui. Tässä kuitenkin se haasteellisin varmaan on ollut. Elsevierin suhteen, niin todella, mehän neuvottelimme Elsevierin kanssa jo edellisenä vuonna, teimme yhden vuoden sopimuksen ja silloin tuntui, että vastassa oli melkoinen muuri. Elsevierin suhteen merkittävää todella oli se kaikki tuki, mitä saimme
konsortiolta ja sitten esimerkiksi UNIFin kannanotto ja tämä tutkijoiden tekemät kannanotot, joissa selvisi selvästi se, mikä on tahtotila. Ja Elsevierin selvästi vaikutti se, että näin selkeä viesti saatiin heille perille ja se myös toimitettiin julkisesti. Haasteita riitti. Hissipuheen aikana en ehdi ehkä niitä listata. Haasteita riittää varmasti myös jatkossa, nimittäin Elsevierinkin kohdalla on nähtävässä se, että nämä järjestelmät ja prosessit Open Accessia varten niin ovat vasta kehittymässä, eivätkä ole valmiit. Mutta työskentelemme asian pärissä. Kiitos. Nyt meillä on ohjelmassa pieni jaloittelutauko. Sen aikana on kahvia tuossa aulassa tarjolla ja palaamme kello 12, jolloin vaihdamme kielen englantiin.